Tontut kapinoivat. Kirjoittanut Heikki Kollaan, Pihkaimäen koulu, neljäs luokka. Olipa kerran joulupukki. Hänellä oli ahkeria tonttuja nimeltään viisas, unelias, ujo, ahkera, vihainen ja Kone tonttu. Joulupukin nimi oli Ville. Eränä aamuna tontut leikkivät kuusen ympärillä. Äkkiä tonttu vihainen sanoi, muuten miksi me ei saada palkkaa? Viisas vastasi, erotaanko me tonttu työstä? Sillä aikaa unelias veteli hirsiä puuvajassa ujon kanssa. Kun ahkera tuli hakemaan lasten kirjeitä, hän kuuli kuorsausta puuvajasta ja meni katsomaan, mitä tapahtui. Sillä aikaa muut tontut menivät ryminällä joulupukin luo. Joulupukki kysyi, mitä, te tahdotte palkkaa vai? Viisas vastasi, osoit naulan kantaan pukki pukki sanoi, hulluksi olette tulleet. En voi maksaa palkkaa, kun ei ole rahaa. Se on sinun ongelmasi. Palkka tai me lähdemme, sanoi vihainen. Muori huutaa puurolle. Ja kaikki tulevat kuin rasvattu salama puurolle. Siinä puuroa syödessä tontut kuitenkin päättävät erota. Konetonttu, ahkera, ujo ja laiska olivat jääneet pukille töihin. Muutama päivä ennen jouluaattoa, huokaili pukki, kunnes kone tonttu sanoi, olen asentanut rekeesi tontun etsiä 2000. Ja ei kun tonttuja etsimään huusi pukki. Ensin pitää etsiä ahkera, ujo ja laiska, sanoi kone tonttu. He olivat kulkeneet pari minuuttia, kun he löysivät ujon ahkeran ja laiskan. Alkoi tulla myöhä, kun tontun etsiä 2000 näytti, että tontut ovat alapuolella. Pukki meni puhumaan tontuille ja sanoi, ettekö te vieläkään älynneet, että lapsien ilo on palkkanne. Olimmepa me tyhmiä, sanoi viisas. Tuletteko mukaan? Jouluaatto on huomenna, kysyi pukki. Tietenkin tulemme, sanoivat tuntut yhteen kuoroon. Ja niin kaikki maailman lapset saivat toivomaansa lahjat, ja joulupukin pajalla kaikki jatkui entiseen tapaansa.